Tervetuloa Motorpowerin studioon. Tällä kertaa esittelen teille arvostraktoreita, joiden juuret tulevat 100 vuoden takaa Italiasta. Suomeen tuotavissa malleissa on 3 vaihtoehtoa. 25, 35 ja 50 hevosvoimaisilla moottoreilla varustetut mallit. Arbos nelivetotraktorit soveltuvat erinomaisesti maatilalle, kiinteistönhoitoon tai hevostalleille. Kilpailukykyinen hinta tekee siitä erinomaisen vaihtoehdon myös mökille ja metsätalouteen. Kaikki Arbos-traktorit saa rekisteröityä myös tieliikenteeseen. Tänään perehdymme paremmin 50 hevosvoimaiseen Arbos 3055-malliin. 25 ja 35 hevosvoimaiset mallit toimivat pääpiirteittäin samalla tavalla, mutta pienin poikkeuksin, jotka käymme läpi seuraavalla kerralla. Tutustutaan traktoriin ensin ulkoa päin. Tämä yksilö on varustettu FL550 etukuormaajalla, jossa on eurokiinnike lisävarusteita varten. Etukuormaajaan voidaan liittää kauhan lisäksi esimerkiksi puskulevy tai muita traktoriin kuuluvia lisävarusteita. Etukuormaaja on varustettu myös lisähydrauliikalla. Monissa traktoreissa nämä ovat muuten maksullisia lisävarusteita. Huolto- ja tarkistuskohteet löytyvät helposti moottoritilasta. Hytissä on suuret lasiovet, joista on hyvä näkyvyys työympäristöön ja avattava takalasi. Edessä olevat työvalot kuuluvat vakiovarusteisiin. Ohjaamoon nousu on turvallista liukuesteellä varustettujen askelmien avulla. Polttoaineen lisääminen on helppoa alhaalla olevasta täyttökorkista. Takaa löydämme lisähydrauliikan taakse, ulosottoakselin ja nostovarret. Traktori on varustettu 2 hydraulipumpulla, joista toinen käyttää ohjaustehostinta ja toinen hydraulijärjestelmää. Arbos-traktoreissa on tasainen lattia, joka lisää mukavuutta ja työturvallisuutta. Tämähän on ihan supersiisti. Katsotaan, mitä hallintalaitteita täältä löytyy. Täältä löytyy virtalukko, lyhyet ja pitkät ajovalot sekä vilkut, käsikaasu, kuorma-ajan joystick, nopeusalueen voit valita tästä, vaihdekeppi löytyy täältä ja tässä on muuten 12 vaihdetta. Tässä on digitaalinen kello sekä hätävilkut. Ajovalojen päälle kytkentä tapahtuu tästä ja työvalojen päälle kytkentä tästä. Tässä on lisähydrauliikan käyttövivut taakse, lasinpyyhkiä, lasinpesuneste, nelivedon kytkentä on tässä, majakkavalo ja voiman ulosoton kytkin. Tämäkin on sähköinen. Ja totta kai radio. Näistä vivuista tapahtuu nostolaitteiden nousu ja lasku sekä tason säätö. Tästä pystyt säätämään ulosottoakselin kierrosnopeuksia. Tämä on suunnanvaihdin. Tästä pystyy säätämään rattia. Ja täällä meillä on totta kai käsijarru. Arbos-traktoreissa voidaan käyttää monia hyödyllisiä lisävarusteita, aina trukkipiikeistä lumilinkoihin ja muihin työvälineisiin. Arbos jälleenmyyjäverkosto tarjoaa huolto- ja varaosapalvelut kattavasti ympäri Suomen. Tekniset tiedot sekä jälleenmyyjät löydät osoitteesta arbos.fi. Kiitos katsomisesta. Mun nimi on Krista-Maria Suomela. Heitä kommenttia, tykkää ja jaa. Ja ota Motorpowerin kanava tilaukseen. Nähdään seuraavalla kerralla.